Yes. Mutta aloitetaan vaan. Meillä on tunti aikaa. Tervetuloa kaikille Teams-info, missä kerrotaan korkeakouluopiskelumahdollisuuksista asuinpaikasta riippumatta. Mun nimi on Maija Penttilä. Mä toimin tässä hankkeessa projektipäällikkönä ja olen myöskin Satakunnan ammattikorkeakoulussa töissä. Ja sitten me ollaan saatu meidän koulutuspäällikkö Pia Lamminen asiantuntijana kertomaan näistä mahdollisuuksista. Ja mä voisin ihan lyhyesti kertoa mä jaan tästä teille esitystä. Kuikkaatko Pia vaikka, että näkyykö hyvin? Näkyy hyvin. Yes. Elikkäs kerron vähän teille taustaa, että mistä tämä info ja ylipäätään on saanut alkunsa. Eli meillä on käynnissä tämmöinen tapahtumaosaamisella virtaa seutukaupunkeihin -hanke. Ja tämä on vielä nyt tämän viimeistä syksyä käynnissä. Ja tässä on tosiaan tavoitteena lisätä näiden seutukuntien vetovoimaisuutta ja nostaa esiin mahdollisuuksia siihen, että kuinka voi harrastaa ja asua ja yrittää sekä opiskella siellä seutukaupungeissa. Välttämättä ei siis tarkoita, että tarvitsee asua isossa kaupungissa, jotta nämä kaikki mahdollisuudet on yhtä lailla mahdollisia. Ja sitten myöskin ollaan koulutettu yhdistyksiä ja muita toimijoita tapahtumajärjestämisen osaamisen lisäämiseksi. Ja yhtenä tavoitteena tässä hankkeessa oli juurikin nyt tähän infoon liittyen niin tämä, että tuodaan esille myöskin niitä opiskelu- ja jatkuvan oppimisen mahdollisuuksia sitten. Ja tähän tavoitteeseen liittyy nyt tämä tämänpäiväinen info. Sen lisäksi me ollaan tosiaan järjestetty kaikille avoimia työpajoja. Tapahtuman järjestämisestä ollaan tuotu tietoon esimerkiksi, miten voi tekoälyä ja muita digitaalisia työkaluja hyödyntää tapahtumaviestinnässä tai markkinoinnissa ja ylipäätään, mitä niistä saa irti. Ja sitten rakennettu tämmöistä yhteistyöverkostoa seutukaupunkien yhdistysten välille ja tuotu näitä vetovoimatekijöitä esille, että miksi siellä seutukaupungeissa on hyvä järjestää tapahtumia ja pitää kaupunkia elävänä. Ja nyt myöskin sitten se näkökulma, mitä nämä kaupungit, jotka on mukana, niin halusi sitten myöskin tähän opiskeluun, eli näihin seutukaupunkeihin, siellä on aktiivista liigatason urheilua, niin myöskin se, että saadaan kiinnitettyä urheilijoitakin sitten näihin seuroihin ja kerrotaan niistä mahdollisuuksista, että kuinka voi sitten yhdistää sitä opiskelua ja urheilua ilman, että tarvitsee asua siellä, missä se korkeakoulu on. Mutta tämä info on tänään ihan kaiken ikäisten oppimista ja ei ole yläikärajaa, että milloinkaan ei voisi opiskella. Ja me ollaan tehty nyt opiskelemalla virtaa opas, mitä en tiedä, onko mulla enää kamera päällä, mutta tällaisia oppaita löytyy näistä Kankaanpää, Huittinen, Sastamala, Pori meillä kampuksella, niin ihan tämmöisenä painettuna versiona. Tuossa on toi linkki, suora linkki sähköiseen versioon ja sitten tämä tapahtuma osaamisella virtaa seutukaupunkeihin. Verkkosivulta löytyy myöskin tämä opas, mutta se on ikään kuin nyt lanseerataan, julkaistaan tänään. Yes. Tässä lyhyt info mun puolesta ja mä päästän Pian nytten kertomaan omaa osuutta ja toivotaan, että kirjoittakaa vaikka ylös kysymyksiä tai sitten tuonne keskusteluun tai muuta, että on sitten aikaa myöskin sitten kysymyksille ja keskustelulle infon lopussa. Joo, kiitos Maija. Ja tosiaan mä olen Lammisen Pia, myös täältä Satakunnan ammattikorkeakoulusta ja toimin täällä jatkuvan oppimisen palveluissa koulutuspäällikkönä. Me täällä jatkuvan oppimisen palveluissa
koordinoidaan kaikkea sitä jatkuvaa oppimista, mitä nyt SAMK toteuttaa. Esimerkiksi avoimen ammattikorkeakoulun täydennyskoulutuksen ja muun koulutuksen tämmöistä sitä tarjontaa ja ilmoittautumisia ja sen tyyppisiä asioita, mutta tähän esitykseen on toki koonnut sitten niitä koulutusmahdollisuuksia, mitä SAMKissa nyt sitten voi opiskella, eli ihan käy siellä tutkintokoulutustasolla. Nyt lyhyesti esittelen, että mitä kaikkea SAMK tarjoaa ja mitkä niistä sitten on esimerkiksi juuri verkossa tai monimuotona opiskeltavissa, eli ei ole sitten niin sidottu siihen kampuksella olevaan lähiopetukseen. Mutta tästä näkökulmasta mun esityksiä tosiaan saa kyllä keskeyttääkin esityksen aikana, mutta sitten mahdollisesti esityksen jälkeen niin tarkoitus on jättää aikaa, että voitte kysyä sitten mitä mieleen tulee, mutta ei haittaa vaikka keskenkin pysytte. Lyhyesti SAMKista meillä on noin 500 henkilökuntaa, opiskelijoita, tutkinto-opiskelijoita liki 7500 ja lisäksi sitten jatkuvan oppimisen palveluissa meillä yli 5000 opiskelijaa per vuosi opiskelee, eli tarkoittaa, että he on joko meidän avoimen ammattikorkeakoulun opiskelijoita tai opiskelee jotain osaamisen kehittämiseen liittyviä täydennyskoulutuksia tai lyhytkoulutuksia. SAMKissa on tarjolla 38 tutkinto-ohjelmaa, joista englanninkielisiä tutkinto-ohjelmia on 9. Ja SAMKissa on tarjolla siis ihan sitä AMK-tutkintoja, sitten sen korkeakoulututkinnon jälkeen suoritettavia ylempiä AMK-tutkintoja ja tosiaan sitten avoin ammattikorkeakoulu, erilaiset koulutuspalvelut, kurssit, seminaarit on sitten toki myös sitten tarjolla. SAMKissa lanseerattiin just tämmöinen meidän uusi SAMK-strategia ja me ollaan nyt profiloiduttu tällaisella teemalla kuin ihminen ja uudistuva teollisuus. Ja tosiaan Suomi elää Satakunnan länsirannikon teollisuudesta ja siinä ihmisen rooli on myös merkittävä ja sitten sen pohjalta lähdetään meidän strategisia tavoitteitakin tämän profiilin mukaisesti tai muokkaamaan. Meillä on monipuolista tutkimusta. Meillä on 6 erilaista tutkimuskeskusta, jotka on tuossa lueteltuna. Niistä ei nyt sen tarkemmin, mutta toki meidän verkkosivuilta sit löytyy lisätietoa myös näistä. Mutta meidän tutkimuskeskukset toteuttaa erilaisia hankkeita ja palvelee toki sitten sitä elinkeinoelämää, yrityksiä ja yhteisöjä sitten sen oman tutkimustoiminnan erilaisten kehittämishankkeiden kautta. SAMKilla on 4 kampusta 4 eri kaupungissa, eli Pori on suurin kampus ja suurin kaupunki. Sitten on Rauma, Kankaanpää ja Huittisista löytyy myös meidän kampus. Mutta kuten sanottu, niin meillä on myös mahdollista opiskella sitten verkossa. Niistä mahdollisuuksista tässä esityksessä on sitten tarkoitus niitä nostaa myös sit esille, että ei ole niin kampussidonnaista aikaan tai paikkaan sidottua opiskelua. Tässä on sitten muutamia vaikuttavuuslukuja, eli 75% meiltä valmistuneista työllistyy tänne Satakuntaan ja erilaisten opinnäytetöiden ja harjoittelujenkin vaikutus on 450 henkilötyövuotta täällä alueella. SAMK on kansainvälinen. Meillä on ulkomaalaisia opiskelijoita vuosittain 1000 opiskelijaa ja 101 eri kansalaisuutta kampuksilta löytyy, eli hyvin laajasti sitten kansainvälisesti meille opiskelemaan tullaan. Erilaisten yritysten ja yhteisöjen kanssa tehdään yli 500 kanssa yhteistyötä vuositasolla ja sitten meillä on myös tämmöinen yrityskiihdyttämö, jossa opiskeluaikana voi sitten jo aloittaa sitä opiskelijayrittäjyyttä ja mahdollisesti sitten myös niin kuin perustaa sitä omaa yritystä sitten jo opintojen aikana, jos se yrittäjyys on sellainen, mikä meidän opiskelijoita kiinnostaa. Ja tosiaan erilaista kansallista ja kansainvälistä rahaa haetaan vuosittain 5 miljoonaa euroa, eli erilaisia tutkimus- ja kehitys- ja innovaatiohankkeita sitten toteutamme myös. Ja tässä nyt juuri tässä syksyllä uusi lanseerattu
meidän SAMK-strategia, otin tämmöisen lyhkäisen tai tämmöisen tiiviin kuvan tähän, jossa nyt sitten en käy tätä mitenkään tämän enempää läpi, mutta näette, että mistä on kyse ja nettisivuilta voitte sitten, jos kiinnostaa, niin tutkailla lisää. Mutta meidän visio on se, että meidän jokainen opiskelija valmistuu ja työllistyy, että sitä kohden me kaikki täällä SAMKissa henkilökunta ja teemme sitten töitä, että näin tapahtuu. Se on se meidän tavoite ja visio. Sitten muutama tämmöinen muu nosto, eli SAMK on opetukseltaan arvioitu laadukkaimpien ammattikorkeakoulujen joukkoon jo vuodesta 2009 alkaen. Ja parhaana ollaan oltu sitten 4, mutta ollaan tuossa 5 sakissa oltu sitten jo tuosta 2009 vuodesta alkaen. Ja tosiaan, niin kuin tuossa sanottiinkin jo, että yli 500 yritysten kanssa tehdään vuositasolla töitä, niin meillä on laaja yritysyhteistyö ja tosiaan myös opiskelijat tekevät yhteistyötä yritysten kanssa heidän opintojen aikana. Ja SAMKista valmistuneet on parhaiten työllistyneiden joukossa, jos ei niin kuin pääkaupunkiseudun ulkopuolisista ammattikorkeakoulusta, mikä on tietysti hieno asia, koska se on se meidän tavoitekin, että jokainen meistä valmistunut työllistyy. Ja meiltä valmistuneiden osaamiseen ollaan hyvin tyytyväisiä, että yli 95% työnantajista on näin todennut. Ja kuten sanottu, niin olemme aika kansainvälinen yhteisö, että yli 1000 kansainvälistä tutkintoa vaihtaa opiskelijaa meillä sitten yli 100 maasta vuositasolla opiskelee ja partneriyliopistojakin ympäri maailmaa on yli 200. Viime vuonna myös meidät palkittiin vuoden kansainvälisenä työnantajana. Ja tässä oikeastaan se meidän organisaatio, eli meillä on 4 osaamisaluetta, joissa toteutetaan sitä opetusta ja tutkimusta. Meillä on tämä hyvinvointi ja terveys, palveluliiketoiminta, logistiikka ja meriteknologia ja sitten teknologian osaamisalue. Eli näillä osaamisalueilla sitä opetusta ja tutkimusta sitten harjoitetaan. Ja sitten meillä on tämmöinen tukipalveluyksikkö, josta mä nyt tuun täältä jatkuvan oppimisen palveluista. Eli me tuotetaan sitten palveluja tässä sitten meidän SAMKin sisäisesti ja ulkoisesti tietenkin sitten meidän opiskelijoille ja muille asiakkaille. Että tämän tyyppisellä organisaatiolla mennään. Sitten oikeastaan päästään siihen itse koulutusasiaan. Eli en käy näitä päivätutkintoja tai päiväopetuksena toteutettavia tutkintoja mitenkään kovin tarkasti läpi, mutta mä olen tähän ihan listannut, mitä kaikki on tarjolla. Ja lyhyesti sitten kerron, että mitä se sitten tarkoittaa, että jos tulet meille tutkinto-opiskelijaksi ja opiskelet päiväopetuksessa, niin mitä se sinulta edellyttää. Tiedän, että painotus tässä nyt on siinä etä- ja verkko-opetuskoulutusmahdollisuuksista, mutta näitäkään ei voi ohittaa, koska joku saattaa sitten mahdollisesti olla myös päiväopetuksen halukas tulemaan. Mutta tosiaan opiskeluminen edellyttää, että on sitten mahdollisuus olla läsnä siinä lähiopetuksessa arkisin päiväsaikaan. Ja se opiskelu ylipäänsä ammattikorkeakoulussa ei ole vaan sitä, että istutaan luokassa ja opettaa ja kuunnellaan, vaan siihen sisältyy aina lisäksi sitä itsenäistä opiskelua. Tehdään yksilötöitä, ryhmätöitä, erilaisia projekteja ja oppimistehtäviä. Ja myös päiväopiskeluun sisältyy sitä verkko-opiskelua, mutta se edellyttää, että on mahdollisuus sitten lähiopetukseen osallistua päiväsaikaan. Meillä on vähän erilaajuisia tutkintoja 210–270 opintopisteeseen ja se kesto on semmoinen 3,5–5 vuoteen. Ja tässä on nyt listattu sitten, mitä meillä täällä insinööripuolella, eli valmistutaan AMK-insinööriksi, niin minkälaisia tutkinto-ohjelmia siellä on tarjolla. En siis käy näitä sen tarkemmin läpi, että mitä nämä pitää sisällään, koska näistä on kyllä löydettävissä koulutuskuvaukset meidän nettisivuilta ja ihan opetussuunnitelmatkin ovat julkisia, että jos haluaa oikein tarkkaan katsoa, mitä siellä opiskellaan, niin sekin on mahdollista kyllä.
Siinä on nyt sitten listaa niistä, että meillä on niitä suomenkielisiä opintoja, koulutuksia, mutta sitten täällä on myös näitä englanninkielisiä, niin kuin vaikka tämä Mechatronics. Ja tässä on sitten aina, että onko se tutkinto-ohjelma nyt opetusta sitten Porissa vai Raumalla. Toki vaikka Raumalla opiskeli, niin voi olla, että jotain opintoa saattaisi olla Porissakin, mutta pääsääntöisesti se opiskelu tapahtuu sitten tällä paikkakunnalla. Sitten meillä on merenkulun koulutuksista on tämä merikapteeni Raumalla ja merenkulusta löytyy sitten myös se merenkulun insinööri. Se on täällä sitten insinööritutkintona. Sitten meillä on fysioterapeutti, sairaanhoitajakoulutusta ja sosionomikoulutusta. Ja nämä punaiset tarkoittaa nyt täällä, että meillähän on nyt parhaillaan yhteishaku meneillään tammikuussa alkaviin tutkinto-ohjelmiin. Niin nämä punaiset on nyt sitten siinä syksyn yhteishaussa mukana. Sen takia ne on erottanut tuossa tuolla punaisella fontilla. Sitten meillä on matkailupuolella restonomitutkinto ja tradenomitutkinnosta sitten löytyy liiketaloutta, tietojen käsittely ja sitten International Business Raumalla on tämmöinen kansainvälinen ohjelma. Sitten lisäksi Kankaanpäästä löytyy tämä kuvataide ja kuvataiteilijan tutkinto. Siinä päiväopetus. Tämä on varmaan ehkä sitten semmoinen, mikä kiinnostaa erityisesti on sitten nämä vastaavat ammattikorkeakoulututkinnot, mitä tuolla päiväopintoinakin suoritetaan, mutta ne nyt vaan suoritetaan sitten joko monimuotona tai kokonaan verkossa. Ja monimuoto-opiskelu on suunnattu erityisesti nyt sitten esimerkiksi sellaisille, jotka on jo työelämässä tai nyt ei vaan muuten voi sitten osallistua siihen perinteiseen kokopäiväiseen opetukseen. Ja kuitenkaan mikään työpaikka ei ole edellytys, että monimuoto-opintoihin voisi osallistua. Monimuoto-opinnotkin sisältää myös sitä lähiopetusta, mutta sitä on vähemmän. Useimmiten se ajoittuu ilta- tai viikonloppuaikaan, mutta sitä voi kyllä olla myös arkisin. Että se riippuu ihan siitä tutkinto-ohjelmasta. Että kannattaa aina tarkkaan katsoa sitten, että jos joku tutkinto tai koulutusala kiinnostaa, niin vähän sitten tarkemmin katsoa, että mitä se monimuoto siinä koulutuksessa sitten tarkoittaa. Mutta paljon on sitä etäopetusta ja itsenäistä opiskelua sit näissä monimuoto-opinnoissa. Lisäksi tehdään, niin kuin tuossa päiväopinnoissakin, niin tehdään niitä erilaisia oppimistehtäviä, joko yksin tai ryhmätyönä. Että voi sitten, toki sitten semmoista kokoontumista olla esimerkiksi ryhmätöiden osalta, että nähdään jossain ja kokoonnutaan ja tehdään yhteisesti. Opiskelussa hyödynnetään tietenkin meidän virtuaalisia oppimisympäristöjä ja nykyaikaista viestintäteknologiaa. Se on tietenkin selvä juttu. Huittisissa, Raumalla ja Porissa on ollut sitten mahdollisuus opiskella kokonaan verkossa se tutkinto. Eli Huittisissa ja Raumalla on ollut tämä tradenomi, eli tämä liiketalouden koulutusohjelma, tutkinto-ohjelma kokonaan verkossa opiskeltavissa. Porissa tämä yrittäjän tutkinto-ohjelma on sellainen, että se on kokonaan verkossa opiskeltavissa. Ja sitten Raumalla on vielä tämä tuotantotalouden insinööritutkinto kokonaan verkossa opiskeltavissa. Tuon Rauman osalta en nyt ihan vielä ole varma, tuleeko se olemaan jatkossakin kokonaan verkossa vai onko se mahdollisesti muuttumassa sitten monimuodoksi, mutta joka tapauksessa Huittisissa edelleen se liiketalouden verkkotutkinto-ohjelma säilyy. Ja meillä näissä monimuoto-verkko-opetuksena toteutettavissa ammattikorkeakoulututkinnoissa, niin suomenkielisissä tutkinto-ohjelmissa niin valintamenettelynä on valintakurssit, joka tarkoittaa sitä, että kun yhteishaussa hakee, niin sitten siitä on tietty aika suorittaa sellainen siihen kyseiseen tutkinto-ohjelmaan ihan oikeasti kuuluva opintojakso verkossa itsenäisesti. Ja sitten kun sen on suorittanut, niin se tietenkin meidän opettajien toimesta arvioidaan ja sitten parhaimmin kurssin suorittaneet sitten valitaan tutkinto-opiskelijaksi. Eli ei ole tämmöistä perinteistä valintakoetta, mitä nyt esimerkiksi tuolla päiväopinnoissa on, vaan se on tämmöinen valintakurssi, joka on ihan sitten tosiaan siihen tutkinto-ohjelmaan sisältyvä oikea opintojakso.
Ja tässä nyt sitten vielä nämä monimuoto- ja verkko-opetuksena toteutettavat ammattikorkeakoulututkinnot, ja kuten tästä listasta jo näette, niin näitä on huomattavasti vähemmän, mitä tuolla päiväopintoina toteutetaan. Eli silloin tämä tarjonta on sitten pikkasen suppeampi. Mutta meillä on tuolla insinööripuolella on ollut energia- ja ympäristötekniikka on nimenomaan nyt syksyn haussa mukana, se on punaisella. Sitten on konetekniikkaa, rakennusyhdyskuntatekniikkaa, sähköautomaatio, tieto- ja viestintätekniikka. Tuotantotalous oli se kokonaan verkkototeutuksena, vaikka tässä on tämä Rauma, niin se ei tarkoita sitä, että siellä Raumalla pitää olla, vaan sen voi ihan 100% suorittaa verkossa. Sitten on tuo elintarviketuotantoon suuntautunut tuotantotalouden tutkinto-ohjelma. Näistä insinööriohjelmista vielä myös sanon sen, että näitä ei joka vuosi ala, että esimerkiksi nyt sitten näin vähän niin kuin vaihtelee, että vuorovuosina eri tutkinto-ohjelmat toteuttaa monimuotokoulutuksia, eli esimerkiksi nyt syksyllä, eli tammikuussa alkaa energia- ja ympäristötekniikka, mutta sitä ei välttämättä sitten ala taas heti vuoden päästä uudestaan, vaan silloin saattaa olla sitten rakennus- ja yhdyskuntatekniikka tai sähkö- ja automaatiotekniikka. Että se vaihtelee se vuoro sitten näiden eri tutkinto-ohjelmien välillä, että koska on se monimuoto toteutus tarjolla. Päiväopintoinahan näitä on tarjolla joka vuosi, joka syksy alkaa. Joo. Ja sitten tosiaan tämä liiketalous Huittinen on 100% verkkototeutus, eli ei tarkoita, että tarvitsee Huittisten kampuksella olla, vaan se on puhtaasti verkossa toteutettava koulutus. Ja se on myös ollut hyvin suosittu, että siinä on todella paljon siis satoja hakijoita aina per yhteishaku, että on semmoinen tutkinto-ohjelma, joka käynnistyy aina tammikuussa ja sitten aina syyskuussa, eli keväisin ja syksyisin kaksi toteutusta vuodessa tai ryhmää aloittaa vuodessa. Ja sitten oli tämä yrittäjän tutkinto-ohjelma, mikä on sitten myös kokonaan verkossa toteutettava. Sitten meillä on täällä sote-puolella vanhustyötä, kuntoutuksen ohjaajaa, sairaanhoitajaa ja sosiaalialan koulutuksia. Ja tosiaan hoitotyö on nyt sitten myös tässä syksyn yhteishaussa mukana. Sitten mä katson välillä kelloa. Sitten kuten tuossa yhdellä slaidilla olikin, että meillä on myös näitä ylempiä ammattikorkeakoulututkintoja, joka tarkoittaa siis sitä, että pitää olla sitten jo soveltuva ammattikorkeakoulu tai muu korkeakoulututkinto pohjalla ja vähintään 2 vuotta työkokemusta alalta, niin sitten voi hakea tähän ylempään ammattikorkeakoulututkintoon. Se on työelämälähtöinen tutkinto ja se syventää sitä työelämässä tarvittavaa asiantuntijuutta ja sitä kautta myös voi parantaa niitä omia uraetenemismahdollisuuksia, että ylempi AMK-tutkinto tuottaa maisteritason kelpoisuuden, eli on ihan vastaava kuin yliopistossa suoritettu maisteritutkinto. Eli sama kelpoisuus tulee sitten myös tätä kautta. Voi hakea sellaisia tehtäviä ja virkoja ja niin poispäin, mihin tämä ylempi korkeakoulututkinto on edellytyksenä. Nämä on laajuudeltaan 60 tai 90 opintopistettä, kestoltaan vuodesta 2,5 vuoteen. Ja nämä on useasti sellaisia, että nämä voi olla myös ihan kokonaan verkossa suoritettavia tai sitten ne on monimuotoja. Että se riippuu siitä tutkinto-ohjelmasta. Että siihen ei ole semmoista yksiselitteistä, että se on tutkinto-ohjelman kohtainen sitten se toteuttamistapa. Mutta suurin työ tässä YAMK-tutkinnossa on usein sitten se opinnäytetyö, että siihen se on aika iso osa tätä tutkintoa sitten niiden muiden opintojen lisäksi. Mutta työelämässä ei tarvitse tässäkään tapauksessa olla, että jos ei työelämässä ole, niin mikään este ylempään AMK-tutkintoon ei ole sitten lähteä, voi lähteä sitä ihan suorittamaan, että ei ole edellytyksenä, että tarvitsisi työelämässä olla tai työelämälle tehdä se opinnäytetyö. Ja kuten noissa monimuoto-ohjelmissakin, niin myös näissä ylemmissä meillä on valintamenettelynä valintakurssit, eli tarkoittaa, että suoritetaan kyseiseen tutkinto-ohjelmaan sisältyvä oikea opintojakso
itsenäisesti siellä verkossa meidän Moodle-alustalla ja sitten tosiaan parhaimmin pisteitä siltä opintojaksolta tai kurssilta saaneet sitten, niin heillä on sitten mahdollisuus päästä tutkinto-opiskelijaksi. Vähän tämmöinen perinteisestä valintakokeesta poikkeava on sitten tämä valintakurssimenettely.